No niin, tervetuloa taas takaisin Le Mechette-karttaan ja nyt on kartta on päivitetty ja tai siis tää mun save on päivitetty. Mä vähän tossa pähkäilen, että teeks mä ihan brand newn vai jatkanks mä tästä mihin mä oon teidän kanssa vähän sen tullut, eli 3 jaksoa ehti tulla. Yksi olisi ollut melkein valmis, mutta no ei ihan lähelle, mutta se jäi nyt tulematta. Mä selitän, mitä tässä nyt sitten on tapahtunut. Koska konsolipelaajana niin ei pysty ihan kaikkea huijaamaan takaisin, niin mulla kävi sellainen hyvä tuuri, että nuo rypäleethän sai multi buying stationista, ja mä otin sen, mulla oli 65 000 litraa, kun mulla oli tullut silloin aikaisemmin tuolta pellolta. Siellä oli 2 sellaista pienehköä plänttiä, mitkä oli tai yksi pieni ja sitten yksi semmonen suht hyvä kokonen. Niin mä ajattelin, että siitä tulee laski jotain, että siitä tulee joku 15 000, niin täällä on nyt 59 000 litraa vielä tuolla, ja sitten loppu taitaa meillä olla täällä. Täällä on 13 000 litraa. Täällä on yksi tynnyri valmiina, kohta toinen. Ja sitten täällä on se yksi, mikä laitettiin. Mä en muista, että oliko se 3. jaksossa jo, mikä tuli. Mutta kuitenkin yksi laitettiin tänne, se tekeytyy siellä, siitä tulee viiniä. Anteeksi, premiumimehua. Viiniähän ei saa olla. Ja sitten muut mä sain siiloon. Nää mitä meillä olikin, eli 24 000 litraa oli turraa, 2000 litraa vehnää ja kauraa tuli pikkasen. Ei nyt hirveästi, se tuli ehkä 500 litraa enemmän kuin mitä oli. Mut sen lisäksi oli se, se sinappi kontrakti. Ja mä en saa tähän karttaan, koska se on spessukroppi, niin sitä ei, tai kasvi, niin sitä ei saa konsolilla multi-fruit buying stationeilla, vaan mä päätin silleen, että koska me hävittiin siinä mä laskin nopeasti, että me hävittiin se 19 tonnia muistaakseen, kun sit kontraktista olisi tullut 5 tonnia vai 4, no jotain, ja sit tuli sakkoa. Niin mä lisäsin sen tohon. Meillä oli pikkasen alle 10 taisi olla silloin rahaa. Niin nyt meillä on sit 29 000. Kaikki muut koneet taitaa olla ihan samat. Paitsi että näillä on ajettu vähän vähemmän. Ja sitten täällä on nää rypäletyökalut. Joku tästä puuttuu vielä. Voi olla, että multa on joku jäänyt. Mut anyway, vesikärrykin on siellä. Ja tää pelto oli herneellä muistaakseen. Mä kultivoin sen. Ja sitten tässähän meillä oli sitä kauraa muistaakseen. Ei kun durraa. Durraa oli 24 000 litraa tuli durraa. Tai itse asiassa 24 000 ja 19 litraa muistaakseen. Niin mä päätin sen silleen, että mä otan sen sieltä siilosta ja sitten tää on kuihtuneena nyt tässä. Tää pitäisi meidän sitten äestää takaisin tuonne maan sisään. Ja me voitais tätä tehdä vähän tässä. Ja sit meidän pitäisi lähteä laittaa. Mähän siinä 4. jaksossa, niin mähän laitoin niinku alueelle noin etanat. Mut sen me voitais tehdä nyt tässä jaksossa. Ja sitten tai yritän tehdä. Siinä on vähän kaiken näköistä hommaa, että se ei ole niin yksiselitteinen juttu laittaa se toimimaan. Mutta meidän pitää lähteä ainakin nyt laittaa kasvihuoneeseen vesiä ja
sitten hakemaan sitä kalkkikiveä sitten niille etanoille. Etana näytä sarves. Mut sen lisäksi ne rypälepellot, mitkä nyt on tuolla, niillähän ei ole tehty mitään. Mä ensin otin sen saman koneen, mikä meillä oli. Vuokrasin sen. Mä ajattelin, että mä käyn tekemässä sitten ne rypäleet nostamassa vähän niinku off-screeninä, mut sit mä tajusin Multifruit Buying Station, kun oli niin, että sieltä saa rypäleet, ja näköjään oli oliiveja ja sun muita, mut rypäleet tuli sieltä, niin sit mä ajattelin, että mä pääsen paljon helpommalla, kun että mä saan tän seivin niinku tuntiin 45 minuuttiin muokattua siihen samaan, mihin tää tavallaan jäi. Vaihtoehto olisi ollut sitten vetää sillä 4-5 tuntia pyöriä. No, ainakin 4 tuntia olisi mennyt varmaan aikaa, kun mä olisin poiminnut noin rypäleet tuolta, niin siinä mielessä kävi hyvä tuuri. Mut se olisi ollut ehkä enemmänkin ärsyttävää, se olisi ollut joku järkyttävän suuri määrä jotain spelttiä tai sitten sitä sinappia ja näitä spessukroppeja, mut nyt päästiin näin helpolla ja se siitä, mut kartta on päivitetty ja kaikki alkaa taas niinku menee. Ja ainoa mikä huono puoli on, että esimerkiksi niinku nämä koneet nyt on, esimerkiksi tämä Glass Arioni, niin tämähän oli niinku käytetty silloin, kun mä ostin, se maksoi 30, jotain virityksineen joku 50 ehkä. Nyt tää on 101 000 on arvo, mutta se on mitä se on. Se menee nyt näin ja jos meille tulee joku hyvä vaihdokki mahdollisesti tohon, niin kyllä mä en mä sit rupea miettimään, että tää on vaan se 30-50 tonnin arvoinen traktori. Vaan tää on just se arvoinen, kun tossa taulussa nyt lukee. Mut samat koneet on ja vähän uudemmat, vähemmän käytetyt. Mut se on ehkä pikkuseikka. Tai kertokaa siellä kommenteissa, että onko ok tämmönen muokkaus. Mut joo. Mut mä äestän tän pellon ja laitetaan teille jotain musiikkia ja vähän timelapsia ja sen sellaista. Näette vähän aikaa, kun meikäläinen pyörii pellolla ja sit lähdetään laittamaan noi etanat vähän niinku tulille. No niin, tervetuloa takaisin. Ja tässä on vähän
hommat vaihtunut, että se pelto tuli kultivoitua ja sitten mä kävin viemässä tonne etanavarmille kävin viemässä viljaa ja laittamassa tuohon, tippuu kohta lavaa tuolta kyllä, laittamassa salaatit tulemaan. Ja sitten no ei oikeastaan muuta. Vietiin vesikärryllä sinne vettä, salaatti kasvihuoneeseen ja sitten vietiin myös kauraa. Se vajaa 7000 litraa kun siellä on, niin se laitettiin. Ja nyt tultiin hakemaan tästä myyntipaikalta niin tätä kalkkikiveä. Oi, nyt ei saa. Pistetään kiinni tosta liina tuolta ja tuolta ja tätä tostakin. Ei ainakaan sitten tuupita näitä alas sieltä. Taitaa tuuppia silti. Noin. Sitten jätetään toi etupaino tohon. Aihetaan se tonne eteen, niin saadaan vähän paremmin balanssiin tää traktori sitten. Siinä on kuitenkin jonkun verran painoa sitten tuossa kärryssä. Niin mut joo, nyt ajellaan tonne. Ui vitsi, liinat ei ollut kiinni. Ui. Siellä joku, joka laita liinat kiinni. Meinas käydä huonosti. Se ei meinas lähteä lavat liikkeelle jo. No voitais mennä oikeastaan täältä meidän oman tilan kautta. Pistetään majakat päälle, niin ihmiset näkee, että ollaan liikenteessä. (12.21) 12.31 pitää käydä vilkaisemassa, että minkä verran siellä tavaraa on tullut. Oikeastaan me pystytään ajamaan siihen meidän tilalle ja käydään katsomassa siellä, miten toi meidän rypälemehu ja viini homma niinku on lähtenyt. Siitä kun aloitettiin se kyntöhomma, niin on mennyt, tai se juttu, niin on mennyt 3 tuntia kohta. Se oli 9.31, kun minä merkkasin ylös, että kuinka paljon mitäkin on tullut. Nyt voidaan katsoa sitten se sama, että toi nyt ei haittaa, että mikä toi on toi pesujutun tilanne. Täällä on 57, sieltä tulee kohta toinen lava tohon. Joo, käynnissä. Sitten täällä on mennään tänne. Grape Juice Production. 3 tuntia sitten oli 462. Ja sinne on tullut
300 litraa. About lisää 300. Eli 100 litraa tunnissa, kun tää nyt sitten tuottaa meille mukaan. 100 litraa tunnissa. Se tekee 2,5 lavaa päivässä. Se on ihan ok. Sitten tää tekee... Okei, tää tekee 10 litraa tunnissa. Elikkä 240 litraa vuorokaudessa. Eli yhden tynnyrin ulos tulemiseen menee pikkasen yli 4 kuukautta. Et toi ei oo mikään maailman nopein juttu. Sinne pitää laittaa nyt sitten jossain vaiheessa pitää muistaa laittaa lisää tavaraa, kun sitä tulee, mutta kyllä sieltä tulee, mutta kyllä se aikaa vie. Et jos 100 litraa tunnissakin tulee 2 lavaa päivässä, 2,5 lavaa päivässä. Oi. Mitäs siitä rypälemehusta? Siitä oli hinta. Missä on? Toi 60 tonnia on niinku helmikuussa. Silloin se saattaa olla se ensimmäinen lava jo tullut. Ehkä. En tiedä. Red Grape Juice 7600. Helmikuu voisi olla sellainen myyntipäivä. Ajatellaan, että jos tulee marraskuuhun mennessä on tullut 2,5 lavaa. Joulukuussa 2,5 lavaa, 5 lavaa, 7,5. Helmikuussa 10 lavaa. Niin se on 70 tonnia rahaa. Ja sitten siihen on tullut sitten 1 lava vielä sitä viiniä, niin se on 130 tonnia tulee sitten helmikuussa. Ei huono. Mut kyllä tässä aikaa menee silleen, että ei tää varovasti tässä kurvissa, ettei kaatua tää kuorma. Mutta ei tää musta vielä kuitenkaan miljonääriä ihan hetkessä tee. Toi on ehkä hyvä, kun toi on tehty tollaiseksi vähän hitaaksi, niin siinä tulee sellaista niinkun... Ei tuu niinkun... Äkkirikastumista ei tuu. Pitää nyt sit kattoo mitä tehdään näillä rypäleille. Se mua kiinnostaa, että miten me saadaan sit seuraava sato vielä tosta, niin... Tässä tulee tökkäs muuten. En tiedä. Nyt miten saadaan seuraava sato sitten tulemaan? Ja katsotaan muuten tästä kalkkikivestä, että löydetäänkö me toi triggeri tosta niinku samalla tavalla kuin se vanha oli, vai löytyykö se silleen, miten mä löysin äsken tuolla peräkärryllä sen. Löytyy vähän paremmin se triggeri siitä. Katsotaan, jos saadaan paremmin. Tai sit meidän pitää laittaa sieltä päältä. Mä luulen, että se toimii samalla tavalla kuin tutkittiin silloin yhtenä perjantaina. Noin. Ja sitten otetaan paino pois. Tai siis siirretään. Näistähän on muuten hauska juttu näistä snaileista, eli etanoista. Niin etanoitten
Et saat niinku paremman hinnan etanoista tulee taas sitten Google Snail. Täällä on niinku 7300 on paras hinta niillä. Ja pelkillä Snaileillä tulee muistaakseni sitten niinku, näistä tulee vissiin yli tonni. Olinko aivan väärässä? No 1600. Vähän paremmin, mutta siis niinku periaatteessa ne kannattais Mikä tässä on muuten toi nopeus? No se on sama, se tulee 100 litraa tunnissa, tulee about 100-120 litraa. Mut katsotaan nyt miten tää lähtee sujumaan, tää juttu. Tää pitää tehdä sitten, ne hakee ne loput tavarat sitten huomenna tänne. Koska ne alkaa elämään heti omaa elämäänsä nää. Otetaan siitä 2 lavaa mukaan ja katsotaan jos laittaa tonne triggerille ne sitten. Ottaako se tosta ne vai? Ei se ota niitä, kokeilla laittaa sitten tuolta yläkautta. Sieltä ne menee sinne. Ja nyt voidaan pistää tää flour mill. Kauraa meillä on. Limestonea meillä on. Käynnistä. Ja pistetään kalkkikivet tonne. Sit käydään viemässä Oi. Miten se tollain? Nyt tulee kaatuamaan. No. Iso niin nokonuka. Ei meikäläinenkään voi olla täydellinen. Tossa on kyllä vielä jonkunlainen bugi tossa, että sen ei... Luultavasti siinä pitäisi olla jossain muualla toi triggeri. No ei. Mut joo, mielastaan nähdään tossa meidän omalla tilalla sitten kohta. No niin, nyt tullaan kaupalle päin. Ja käydään ostamassa meille kylvökone. Meillä on muuten täällä meidän lannotettakin, mut mä haluun kokeilla cover croppia laittaa tohon peltoon. Se on semmonen, mitä en oo myöskään varmaan ikinä käyttänyt. Mä en tiedä, onko sillä... No joo. Otetaan meillä oli täällä. Toi.
hirveän paljon noita kasveja nykyään, kun tässä on niin paljon muitakin. Tai sitten tää on halvempi. Otetaan tää. Ratin asetukset. Otetaan nämä ylimääräiset jutut pois. Kaikki mitkä maksaa. Pääväri. Kaikki toi käytettyinä väreinä, niin saadaan se siihen 10 tonniin. Osta. Sitten otetaan säkkisiemeniä. Sinne pitäisi mennä koko se säkki ja lähdetään kylvämään meidän pellot sitten. Nyt pitää muuten katsoa toi, ettei vahingossakaan poisteta. Valitse siemenet tuolta. Öljyretikka. Varmistetaan vielä täältä. Alfaa sai. Greenrite sai. Cover crop. Ruohoa sai. Sitten mutta sitä me ei pystytä laittaa sinne. Noita ei pystytä laittaa sinne tonne. Joo, tehdään tää ja sitten kylvetään myöhemmin sitä spring wheatia siihen sitten keväällä. Voi ottaa noin ohjeikkuna pois päältä. Oli ehkä vähän aika turvallista tehdä se tossa vauhissa. Ei oo tällaistäkään kylvökonetta, ei oo. En muista, että olisin ikinä käyttänyt. Kiva välillä käyttää kaikkea sellaisia uusia laitteita. Kylvöhommia päässä. Ja huomenna, ensi kuussa on sitten vähän varmaan noiden rypäleiden kimpussa menee se ja katsotaan, jos myös kipataan noin talvikuukaudet. Katsotaan vähän, että mitä täältä niinku. Pitäisikö meidän laittaa tähän peltoon ensin? Otetaan ajolinjat täältä esiin. 3 metriä, päisteiden määrä 3 varmaan aika hyvä. Toi on ihan hyvä, että otetaan täältä tosta ensimmäinen. Sieltä lähtee seuraava ja
vetää sitten reunat viimeisenä niinku oikeesti kuuluisi, niin katsotaan saadaanko vähän siistimän näköinen pelto. Sitä ei kauheasti on mennyt, sitä on mennyt 1 litra nyt niinku tätä ainetta. Vähän voisi olla pidemmällä toi. Toho asti. Siinä on hyvä merkki, että tuleepahan tätäkin nyt sitten testattua. Vähän pitää sitten kultivoida sitten taas tonne maahan ja sitten sen jälkeen keväällä niin kylvää sitten siihen päälle sitten tavallaan tästä tulee tällaista ylimääräistä kultivointia, mutta ei sinne, ei saa mennä tohon päälle. Katsotaanpa, meillä olisi siinä vaiheessa jo vähän isompaa traktoria. Toivotaan. En tiedä yhtään, että miten tää menee. Mitäs muuten täällä on? Myynnissä täällä on vaan toi Kubota. Ei meille niinku mitään sen kummosempaa. Noin. Tää on aika hyvä 15 kilometriä tunnissa kylvää, niin se nyt ei ole ollenkaan huono, niinku, vaikka onkin 3-metrinen kylväkone, mutta noin. Melkein vaatis kyllä pesua tää traktori, mutta eihän meillä ole painepesuria, niin ei tarvi sitä miettiä. Enkä viiti uittaa tonne jokeenkaan tätä. Eikä se siellä kyllä puhdistuiskaan, mutta ehkä me joskus saadaan painepesurikin tänne hommattua. Mut joo, minä jatkan tätä hommaa ja nähdään myö seuraavassa jaksossa, joten otahan ihmeessä kanavan tilaukseen, jos et oo sitä siis jo tehnyt. Ja mut muuten muista painaa tykkää, jaa videota ja jos kommentoi. Pistä viesti, että mitä kylvetään tänne ja mitä että oliko hyvä päätös jatkaa tätä sarjaa tässä sitten, mutta ei muuta kuin että kiitos kun katoit ja nähdään sitten taas seuraavassa jaksossa. Se on morjes. PlayStation